että Saksassa pakolaispolitiikka kiehuu ja Merkelin lähtölaskenta on alkanut. Siellä on tapahtunut Bremenin kaupungissa skandaali, jossa paikalliset maahanmuuttoviranomaiset ovat myöntäneet perusteetta turvapaikkoja ehkä tuhansillekin henkilöille, jotka eivät oikeuta turvapaikan saantiin. Ja pienenä sivujuonteena tässä niin on varsinkin Syyriasta tullut sinne Bremerin seudulle vierestä väkeä, ja ne ovat tulleet tänne netistä ostetuilla väärennetyillä passeilla, joita on myyty muun muassa Facebookissa. Ja näitä sitten paikallinen viranomainen, se on hyväksynyt lapun kuin lapun. Mutta nyt tämä paikallinen viraston päällikkö, sillä annettiin kenkää, että hän ehti olla virassaan 1,5 vuotta ja tuli kalosin kuva persiseen. Euroopan pakolaispolitiikka on ajautunut täydelliseen umpikujaan. Massoittain tuleva ulkomaalaisten tulva ei ota loppuakseen. Ja tässä nyt sitten tarkoitushakuisesti hallitseva media yrittää kovin erilaisilla sanakääntäillä puhua suoraan asioista, kun todellisia pakolaisia vain muutama prosentti ja loput ovat niitä, joita sanotaan huijareiksi. Loput ovat niitä. Eli ne ovat siirtolaisia, jotka pyrkivät muuttamaan paikasta toiseen. Ne ovat siirtolaisia. Mutta tässä käytetään hyväksi tätä pakolaisreikää tässä touhussa. Ja onneksi siellä nyt sitten Saksassa on Bayerissa sellainen mies vallassa, että se pistää asiat järjestykseen. Ja on nyt jo muuallakin laitettu järjestykseen. Italiassa alkaa olla järjestys ja sitten Puolassa, Unkarissa, Tšekinmaassa on asiat saatu järjestykseen, kun on päätetty, että ei oteta sellaisia henkilöitä, joiden tausta on epävarma. Tällaisella lepsolla politiikalla niin päästetään maahan terroristit, ja tämä vuotaa kuin saavi tämä touhu. On aivan kuin seula, reikiä täynnä. Ja sitten näitä vääriä papereita, vaikka kuinka paljon, niitähän myydään maailmalla. Muun muassa Keniassa on näitä väärennettyjä tutkintotodistuksia myydään netissä, ja niitä myydään monessa eri paikassa, tällaisia diplomeita ja väärennettyä lääkärin ammattitodistuksia. Niitä myydään myös, että sieltä saa melkein minkä vaan. Että on, kun vaan nimipaperi vaan laitetaan, niin sieltä netistä löytyy ostamalla näitä lappuja, mutta ei muuta.